Tässä on minun sänky ja minä nukun minun sängyssä. Herätyskello, ring, se soi. Herätyskello soi. Minä herään. En rakasta herätä aamulla, mutta kello 7 minä herään. Lapsi herää 6:30 ja jänis herää kello 5, mutta minä haluan vielä nukkua. Aurinko nousee ja lapsi menee kouluun. Minä syön aamupalaa. Normaalisti minä keitän kahvia ja juon kahvia. Sitten minä teen smoothien. Siinä on banaania ja piimää ja chia-siemeniä ja joskus puolukkaa esimerkiksi. Minä avaan tietokoneen tai 2 tietokonetta. Katson kännykästä viestit. Avaan tietokoneen, katson postit, on e-mail, Skype-viestit, on WhatsApp, on muuta, minä katson kaikki viestit ja vastaan postiin. Luen, katson ja vastaan posteihin. Voi olla chattaan vähän. Työpäivä alkaa, joskus minä, täällä on videokuvia. Täällä on chatti, täällä on share. Joskus minä opetan. Joskus minä organisoin. Lasken rahaa. Valmistelen. Kirjoitan. Minun työ on myös, olen paljon kontaktissa TE-toimistoon tai asiakkaaseen tai toiset opettajat. Minä autan, puhun, soitan, kirjoitan, luen tekstejä ja paljon muuta. Työpäivä menee nopeasti. Kello 11 on ruokatunti.
Jos on aikaa, minä syön ja keitän kahvia. Kello 15. Yksi työpäivä loppuu ja alkaa toiset tunnit. Taas minä opetan. Voi olla valmistelen. Voi olla soitan puhelimella, kuuntelen, kirjoitan. Iltapäivällä noin kello 17 tai 18 minulla on vähän vapaa aikaa. Normaalisti minä menen joogaan. Tässä minä istun. Ja tai haluan mennä vähän ulos kävelemään. Kävelen tai joogaan. Tai teen ruokaa, käyn kaupassa esimerkiksi. En siivoa usein, mutta se on hyvä, jos joskus siivoa. Illalla lapsen kanssa. Lapsella on usein läksyt. Teemme läksyt. Käymme suihkussa. Täällä on suihku, tulee vettä, käymme pesulla, voi olla luemme kirjaa tai juttelemme päivästä. Teemme iltarutiinit, normaalit iltarutiinit. Sitten lapsi menee nukkumaan. Minä sanon lapselle hyvää yötä. Voi olla hän vähän lukee vielä kirjaa. Sitten minulla alkaa iltatunnit. Taas minä opetan. Puhun, kuuntelen, kirjoitan. Kello 21-23 on vielä 2 tuntia töitä. Sitten minä vielä vähän teen töitä ja olisi hyvä, että myös minä menen nukkumaan, mutta normaalisti en mene. Nukun noin kello 1 yöllä. Nukun hyvin, kyllä. Tässä on minun normaali arkipäivä.